Robe, se oli kolmas valmistava peli, toinen voitto Suomea, tänään vastasi Belgia vieraskentällä. Mitäs itse näit pelin omalta osalta ja joukkojen osalta? No mun mielestä oli vähän hidas alku, mutta kuitenkin päästi sen jälkeen niin hyvin mukaan peliin. Ja pallo liikkui hyvin ja sitten kun meillä on puolustuksen energia oli hyvä, niin saatiin painostettua palloa ja kaveri teki aika paljon menetyksiä. Päästi hyvin niistä juoksemaan ja nopeita kuppeja. Kyllä mun mielestä oli tosi niin parempaa päivää, kun meni peli. Niin Liettua vastaan annettiin ehkä aika monta pistettä vastustajalle siellä, niin oliko tänään puolustus yksi niistä asioita, mitä painotettiin, että tänään puolustetaan ja annetaan vähemmän pistettä vastustajalle? Joo, niin aika samanlainen joukkue kuin me oli tänään vastassa. Hyvin iso heittävä joukkue ja koittaa juosta nopeita paljon. Niin koitettiin mahdollisimman vähän menetyksiä tehdä ja pelata kurialaisesti ja joukkueena. Ja mun mielestä on onnistuttu ihan hyvin, että kyllä me ollaan oikein suuntaan menossa. Niin kuin nämä voijat ei ole ikinä vaikeita täällä vieraissa, että kyllä mä olen tosi tyytyväinen. Ja nämä matkailut aina avartaa. Monella erilaisella kentällä saa pelata. Joskus pelataan 12 000 edessä, joskus pelataan parin sadan edessä. Tänään oli taas yksi uusi kokemus. Joo, nyt oli vähän pienempi halli, mutta me ollaan tututtu. Mutta hyvin päästiin kuitenkin. Mukauduttiin tänne ja huomaan taas peli, että niin siihen pitää nyt valmistautua ja samalla energialla vaan kuin tänään. Ja pelataan vaan joukkueena ja tehdään niitä asioita, mitä me ollaan reinattu, niin kyllä mä uskon, että ei mitään ongelmia. Ja mitenkäs näin, kun pelataan samaa vastustajaa vastaan kaksi kertaa putkeen kahden päivän sisällä, niin ajetaanko molemmissa ottelussa erilaista sisään omalta osalta joukkueena? Voi olla jotain uusi juttu kokeillaan, mutta koetaan pitää vaan se sama intensiteetti ja pelata niitä meidän pelejä ja parantaa meidän pelejä koko ajan. Totta kai vastustajat tätä vähän paremmin nyt, mitä me pelataan, niin pitää sitä paremmin toteuttaa niitä. Ja pitää erityisesti mun mielestä puolustuksessa vielä kovempi intensiteetti, jos on mahdollista. Että sieltä se kuitenkin se meidän peli lähtee kovasta puolustuksesta. Mutta huomenna kaatuu pelkää toisen kerran. Kyllä.